Terve! Ja terveiset Muuratsalosta. Minun kanavalla oli se kysely, että kumpaanko mieluummin lähtisit tai kumpaanko haluaisit, että minä lähden kuvaamaan, Päijänteelle vai Muuratsaloon. Ja Muuratsalo vei voito, joten täällä ollaan. Päiväreissu. Yöksi oli tarkoitus lähteä, mutta se on luvannut niin kauhean huonoa keliä, että mä lähden illalla sitten kotiin päin. Mutta tässä nyt olen Paljaspään luontopolulla, eli tuolta kipuusi. Tää on aika jyrkkää tämmöstä liukasta kallioon. Kipusin tuommoista köyttä pitkin ja Säynätsalosta tähän käveli. Tästä nyt olisi tarkoitus kulkea tuonne Paljaspäälle. Käydä kattoo minkälainen paikka se on. Minä olen käynyt joskus kauan sitten viimeksi, en edes muista minkä näköistä siinä on. Käydään kurkkaamassa se. Nyt on hyvää keli, mutta ukkosta voi olla tuossa myöhemmin, että sadevaatteet on mukana ja kuorihousut jalassa jo valmiiksi. Lähdetäänpä liikkeelle, käydään kattoo Paljaspää ensin ja kuljetaan siitä sitten eteenpäin. Onpahan tosiaan melkoiset maisemat. Kyllä täällä kelepaa olla. Ja lähellä on. Käy kattoo kartasta. Tää on ihan karttaan merkattu luontopolku. Tää Paljaspään luontopolku. Minä jatkan polkuja seurata Kontinvuorta vai Konttivuori, mikä se on? Kontinvuori se taitaa olla. Sinne tästä matkaa. Ei muuta kuin jalkaa toisen eteen. Saa olla tosi varovainen. On lehtiä puonut puista ja kalliot on märkiä, niin on tosi liukasta. Oikein semmoista arvaamattoman liukasta paikotella. Tässä nyt kuleen tämmösiä. Nyt on täällä metässä, mutta kohta taas tuossa avokalliolla. Niin saa katsoa mihin jalkansa laittaa. Joo, tästä on aikaa kun täällä on viimeksi könynnyt. En edes muista, varmaan pitkästi yli 20 vuotta kun on viimeksi käynyt. Suosittelen käymään, tähän on hyvin helppo tulla ja polut on melkoisen selkeitä, niin ei ole suunnistuksen kanssakaan mitään ongelmia. Syksy alkaa jo näkymään tällä metässä. On kauni keltaista ja punertavaa. Joo, se on tuon kalansyönnin kannalta vaan vähän huono, jos siinä kovin lehtiä on siinä veen pinnassa, niin se on monesti kalaa arkasilla. Mutta nyt ei niin ole kalaan perässä. Lähinnä tutkimusmatkalla. Siellä meni. Kaksi jotain. Onko naarasteeri? Jotain kanalintuja nuo. En tiedä näkyykö, yritän zoomata tuosta. Kyllä ne teeriä on. Kyllä nuo varmaan teeriä oli sen verran isoja. Aikamoista nousuahan tää tuntuu olevan. Ja nyt ollaan tällä vähän niinku korkeuskäyrän yläpäässä. Niin kohta pien lasku ja sitten taas nousua. Mutta mikäs täällä ei ole vettä nyt pahemmin satanut, niin ihan mukava kulkea. Oikein mukavan näköistä polkuahan täällä menee. Ja tuolla eessä on tuo Kontinvuori. Sinne nyt olisi tarkoitus kulkea sen päälle ja sieltä sitten alas Velakallion lammelle. Mukavat polut täällä Muuratsalossa. Ja on tosiaan lähellä, kun ei tarvitse linja-autolla. Nyt ei pääsekään tähän Muuratsaloon asti linja-autolla. Se on se riippusilta korjauksessa ja siinä on painorajoitus, niin linja-auto ei saa sitä ajaa yli. Mutta eihän se pitkä matka ole tuosta Säynätsalosta kävellä, kun jääp siinä pois. Ja talsii tänne. Täällä taas avautuu. Päijänne vähän siellä näkyy. Oikein hyvän näköistä. Paljonhan täällä kuljetaan. Ihmisiä riittää, mutta sille nyt ei vaan maha mitään. Puolukoita. Näyttäisi meneekö se hyvin oleva. Otetaan vähän luonnon energiaa.
Kirpeitä on, mutta kypsiä. Joo, tuossa tuli äsken sienestä ja vastaan. Ja oli kahtonut minun videota. Terveisiä vaan, jos tätä videota katsot. Tässä ollaan kohta Kontinvuoressa. Joo, täytyy vähän tankata marjaa. Ja lähdetään sitten liikkeelle. Hienon näköistähän täällä on. Polku on mukava kulkea ja on syksyn värejä ja naavasia puita. Ja vähän tämmönen liukkaan puoleinen on tää polku. On hyvin juurekkoista ja kivikkoista, mutta täytyy katsoa mihin se jalkansa laittaa. Joo, tässä on tää viimeinen nousu nyt. Sitten olen Kontinvuoren huipulla. Kyllähän tuossa on saanut nousta. Siinäpäs onkin jännän näköistä sientä. Kasvaa täällä kaatuneessa lahossa puussa. Tähän näyttää melkein niinku korallilta. Mikähän lie? Täytyypä katsoa, jos pystyisin tämän selvittämään. Tämmöisiä luonnon ihmeellisyyksiä täällä näkee. Täällähän on tuolit ja kaikki. Täällä sitä ollaan nyt Kontinvuoren huipulla. Oo, tästä nyt täytyy katsoa karttaa. Tää haarautuu tää polku mielestäni tuonne. Joo, luulisin, että tuonne, mutta täytyy vielä tarkastaa. Eli Velakallion lampea kohti täältä. Täytyy nyt könytä alas täältä vuorelta. Joo, se sieni mikä tuossa oli, niin olisikohan se semmonen kuin koralliorakas? Niin se varmaan on. Minä vielä koitan tarkistaa asiaa. Mutta jännän näköinen, se oli tosiaan niinku koralliriutta. Mä jo kaukaa katsoin, että mitä valkoista tuossa on. Ne oli semmosia päänkokoisia melkein ne isommat. No, pieni paussi ja sitten Velakallion lampea kohti. Sää näyttäisi edelleenkin otolliselta. Joku tuolla äsken jyris, liekkö se ukkonen. Ukkosta se on luvannut loppupäiväksi. Katsotaan nyt sitten. Se on se ukkonen vaan siinä huono, että hiilikuituvan kanssa ei kannata kovin säheltää, jos salamoita on taivaalla. Mutta jospa se ei niin äkkiä tulisi. Kaunista on täälläkin. On naavasia puita ja keloja ja korkeuseroja on jotenkin tosi mukavaa kyllä. Ja tää on tosiaan aivan niinku lähiluontokohde. Eli jatkossahan pääsee linja-autolla tuohon, kunhan tuo silta on korjattu, niin tuohon ihan parin kilsan päähän. Ja päiväreissuna mikäs näitä on heittää. Tästä ei valtava matka tuu. Olisiko 14 kilometriä yhteensä, sitten kun palaan tästä vielä tuohon Säynätsaloon, niin sitä luokkaa. Mutta jos siihen linja-autolla pääsee siihen Muuratsaloon, niin sehän puolittuu se matka heti, että sen kyllä jaksaa normaalikuntoinen kävellä ihan hyvin päivässä. Mikäpä tänne, kyllähän tänne yöksikin voi jäädä, kunhan ei sinne eteläpäähän mene, eli sinne Pahkalahteen. Siellä on suojelualue ja se leiriintyminen on siinä kielletty. Jaha, nyt täältä tulikin tämmönen köysistä kavuta alas. No, kavutaan. Mutta hienoa seutua. Täällä on tosiaan jääkaaven jälkiä, on siirtolohkareita. Monenlaisia kivimuodostelmia, kivikoita. Mutta nämä on tosiaan nämä kalliot on vaarallisen liukkaat tälleen märäällä kelillä. Katsotaan, pääsenkö vähän hengissä. Pääsehän minä. No. Joo, mutta joku tosiaan vaivautunut tekemään tuommoisia köysijuttujakin. Niin jos on huono jalkaisempi, niin on ainakin turvallisempi kulkea sitten. Siinähän on lillukka. Maistetaan. On vielä ihan hyvä. Punainen marja. Iso kivi on sisällä, sitä en syö, mutta
Kirpakkaa on. Perillä. Ja tässä on Velakallion lampi. Tää on tämmönen, no pienehkö, muutama 100 metriä pitkä. Hyvin kirkasvetinen. Tuolla näenkin veessä heti vanha puuvene on tuolla pohjassa. Kahtelen tästä veen pinnasta, niin tässä ei ainakaan kaloja näe. Kokeillaanpas uistinta. Kato, heti on kalaa kiinni. Ei pääsi irti, pieni ahva. Eli kyllä tässä kalaa siis. Kokeillaan tuolta lumpeen vierestä. Mikä sieltä iskee. Haukea tässä on melko varmasti myös. Siinä oli yksi ahventärppi. Nyt otin tuosta kamppeet matkaa ja lähden kiertämään tämän lammen. Heittelen tuossa matkalla sitten. Katsotaan, että olisiko siinä mitään kalaa. Eli ahven oli kiinni. Ahventa tässä ainakin siis on. Ahave. Semmonen. Saa mennä kasvamaan. Kokeillaanpa, olisiko isompaa. Täällä päässä on tuota ohutta heinää hirveästi. Se on aina sitten tuossa lipaa ympärillä, kun heität tuonne veteen, mutta tuo pää näyttäisi. Tosin tuo on semmoista tuo heinä, että sitä ei huomaa täältä kaukaa. Sehän voi olla, että sitä on läpeensä. Katsotaan. Joo, yksi ahven nyt ainakin on noussut. Eli kyllähän tässä kalaa silloin on. Ja hyvinkin, jos minä näin lyhyessä ajassa onnistun yhden saamaan. Niin. Sitä luulisi jonkin verran olevan. Tää on oikein nätti lampi tässä. Hyvin lähellä tietä loppujen lopuksi. Hyvin kirkasvetinen ja täällä on kallioiset reunat täällä sitten. Täällähän olisi lääniä kyllä tulla yöksikin. Vähän tästä polulta 200 metriä syrjään, niin tuskinpa kukaan häiritsee. Ja varsinkin syksy-iltaisin niin on pimeetä, niin ei varmaan liikettä ole täällä metässä. Siinähän on hieno kalli. Täällähän näkyy olevan karpaloitakin. Onko kypsiä? Tuo ainakin on kypsä. Maistetaanpa. Oi että kun on kirpeä. Ei oo ihan vielä kypsiä. Joo, ei passaa paljon syödä, menee mahaan sekaisin. On kyllä jylhän näköiset kalliot tässä suovuoressa. Siinä päällä voisi olla hyvä paikka. Vaikka yöpyä. Tuskin kiipeä kukaan. No, pääseehän tuota takaa kiertämään tuon tietysti. Joo, ei ole nyt kalaa vielä napannut. Tuossa yksi ahven seuras, mutta ei tarttunut. Nyt minä on tällä Velakallionlammen toisessa päässä jo, eli kohta on kierretty ympäri. No, jos ei kalaa tuu, niin täytyy laittaa nuudelisoppa tulille. Tuolla on tämmönen tulipaikka tuossa toisella puolella. Se ei ole virallinen tulipaikka, eli siihen ei lain mukaan saa silloin tulia tehdä. Vaan kellepä sitä harmia olisi, jos tekisi, mutta minä nyt en tee kuitenkaan. En näytä huonoa esimerkkiä kellekään. Sieltähän otti ahve. Ihan nätti ahve, mutta vapautan tämän kuitenkin. Joo, kyllä siinä Velakallionlammessa kalaa on selvästi. Varmaan jos oikein syönnille osuisi, niin kalakettoaineet olisi hyviä. Tuossa kuulin siltä vanhalta pariskunnalta, että Pilkillähän tässä porukka käy. Siinä on varmaan semmonen hyvin hyvä kalakanta, koska se on kestänyt Pilkillä käynnin. Tääkään ei mikään valtava järvi ole, mutta onhan tää paljon isompi kuin se lampi, missä viimeksi kävin kalalla. Sieltähän ei tullut kuin se yksi ahven.
Joo, mutta minä taidan nyt puikata tonne toiselle puolelle ja pistän siellä ruuat tulemaan. Niin kerkiää vielä hyvään sään aikaan pois täältä. Se uhkaavasti välillä ripottelee vettä. Ja sitä ukkosta voi tosiaan tulla. Mutta painellaanpas tuonne tulipaikalle ja laitetaan rangia käytäntöön. Yes. Keitto on nyt valmista. Maistetaanpa. Ihan hyvää on. Tässä kun keitto jähtyy, niin tässähän voi vaikka hörpätä kulkurin päiväkalja. Eli kukko, ipa, alkoholita. Maistetaan. Kippis vaan. Oikein hyvä. Sataa ripsaatti tuossa vähän niskaan. En viittinyt sadetakkia kaivaa. Mä ajattelin, että se ei kauan sada. Nythän tuo jo kirkastukin. Muuratsalon retki on nyt tehty. On tässä tukkitiellä. Eli kohta jo asfalttitiellä. Mikäs siinä hieno. Vaikkahan tää Muuratsalo on paljas pää, mahtavat maisemat. Käy ihmeessä kattoo. Ei ole vaikea. On todella lähellä siinä tietä. Ihan asfalttitieltä. Ei ole varmaan edes puolta kilometriä sinne päälle. Tai en minä tiedä. Voikaan sinne olla enemmänkin. Mutta ei ole kuitenkaan pitkä. Kontivuori, tosi hieno. Siellähän oli se ihmeellinen koralliorakas. Olen tuosta kuvan nähnyt joskus, mutta en ole kyllä luonnossa koskaan nähnyt koralliorakasta. Erikoisen näköinen. Se oli niinku meren koralli samanlaista. Saman näköistä valakosta. Tuossa juttelin vanhan pariskunnan kanssa, niin se rouva oli sitä mieltä, että sitä on myös keltaisena. Minä en tiedä, mutta uskon kyllä hänen sanojaan. Kalaa nyt ei paljon tullut, pari ahventa, mutta olin lähinnä kokeilemassa, että minkälaista kalaa siinä on, jos talvella vaikka mestari Rankisen saisi houkuteltua kaveriksi, niin kävisi pilikillä siinä Velakallionlammella. Uskoisin, että siinä voi pilikkiä ottaa se ahve ihan hyvin. Lopputalvesta ainakin. Tämmönen retki tällä kertaa. Kiitos videon katsomisesta. Laita ihmeessä yläpeukkua. Ja jos et ole kanavaa tilannut, niin tilaa ihmeessä. Se ei maksa sulle mitään. Saatpahan sitten ilmoitukset noista videoista, mitä minun kanavalla tulee. Tässä nyt syksy on painamassa päälle, niin varmaan hiljenee nyt talveksi taas meikäläisen kanava, että ei tule niin usein videoita, mutta pyrin sinne kuitenkin jotain pilkkijuttuja ja kalaruuasta jotain videoa tekemään. Ei mitään, kiitos katsomisesta. Nähdäänpä seuraavassa videossa. Moro!